siellä lomaat jatkuu. Ja tuossa on muuten juoksureppu sitten. Eli Teppu Winnipeg sponsoroi mulle Salomonin juoksurepu. Siinä on 1,5 litraa juomarakko selässä ja siellä on pilli, mistä saa suoraan sitten naamarin tuota tankattua urheilujuomata, mitä kukki sillä lenkillä juomi sitten tankkailla. Sitähän muuta noista tankkauksista kysytty paljon, niin minähän ennen, nyt kun on maratonin vittu, kun on juossut nyt maksimissaan maratonin, niin minä en harrasta esimerkiksi edellispäivän tankkausta ollenkaan. Enkä minä harrasta maratonin vittuuksilla, niin minä en ole sen matkan aikana kummasia. Aamulla söin banaania ja sitten vettä pelkällä veellä meni. Että näihin matkoihin minä en ole käyttänyt minkäänlaisia lisäravinteita tai urheilujuomia matkan aikana. Että minä en, koska siinähän vaikuttaa myös yksilö, että jokainen on erilainen yksilö. Yksilö, niin itse en ole tarvinnut. Ikinä en ole tarvinnut näillä matkoilla lisää energiaa. Vaan se on joku banaani ollut ennen juoksua. Sitten juoksun jälkeen tietenkin pallatusjuomia ja tämmösiä, mutta ja enemmän sitten tankkausta, mutta niinku itse suorituksen aikana ei ole vielä tarvinnut. Mutta nyt kun me mennään ihan eri maailmaan sitten, että kun puhutaan tästä ultrajuoksemisesta, että kun lenkin pituus, suorituksen pituus on yli 42 kilometriä, niin sitten rupeaa korostumaan se lisäenergian tarve. Että nyt kun juostaan Sukevan sulttanin kanssa seuraavan kerran se 60 kilometriä elokuun lopussa 30. päivä, niin sinne tarvii sitten sitä lisäenergiaa jo tankata. Ja myös juosta sen raalla siitäkin syystä, nimenomaan sen tankkauksen syystä, koska ei niinku pysty kantamaan semmoisia mieriä niin mukana, että pitää olla mahdollisimman kevyt varustus, niin myös vähän raa varten sitten kaikki tankkaus huoltopiste, missä myö tankattaa. Otetaan sitä aina lennosta tai mitenkä otetaankaan, niin suuhun aina lisää energiaa. Ja varmaan se sykli sitten on joku 20-30 minuuttia aina kun laitetaan evästä nuomarista alas. Ja senkin joutuu vähän harjoittelemaan, että sitä joutuu nyt itse joudun nyt ainakin lyhyemmillä lenkillä jolla 30 sitten pikkusen etukäteen harjoittelemaan sitä lisäenergian tankkausta, että se sitten suorituspäivänä sujuisi joten niin suht hyvin. Ja kun nyt ei ole tähän mennessä, kun pitää ottaa huomioon se, kun minä en ole tarvinnut semmosia tämmöiselle lyhyemmille matkolle. Nyt kun sitä lähdetään tekemään, niin elimistö voi reagoida eri lailla. Voi mennä mahaa sekaasi, voi tulla ripuuliin, voi mennä mahaa kovaas. Kaikkea tämmöistä, niin sitä on pakko pikkusen etukäteen näille ultramatkoille harjoitella, että se elimistö toimisi. Joten niin olisi niin kuin tottunut siihen jo ja sitten näkisi, että miten se reagoi. Että ei tule sitten yllätyksiä siellä. Esimerkiksi tulee ripuuli siinä kesken 60 juoksu. Niin kun se on kuitenkin, niin sitten tuo ultramatkojen juoksu, niin se on ihan eri maailma. Eri maailma sitten kuin se maraton juoksu, että siinä astuttaa ihan eri, kaikilla osa-alueilla ihan eri maailma. Niin ja se on sitä itsensä haastamista, jos joku, että ultramatkat nimenomaan, että siinä lähdetään niin kuin tosissaan itsensä haastamaan ja näin nikkeästi. Ja sitten sekin on yllätys, niin kuin tuossa ultramatkossa, niin sanotaan, että minun ikäiset juoksijat, niin niitä ei hirveästi ole edes. Nyt kun puhutaan 38-vuotiaista, niin kun minä olen noita seurannut, niin tutkinut tarkkaan noita eri ultrajuoksujen osallistumislistoja ja tapahtumia, niin ne ihmiset on järjestään vanhempia. Että ne on siltä 40-45 ylöspäin, että vanhimmat ultrajuoksijat saattaa olla 80-vuotiaita. Että se on niinku pikkuinen yllätys itselle ollut, että siellä ei hirveästi niitä nuoria ole. Sanotaan, että minustakin nuorempia, niin jotkut huiput tietenkin Suomessa, niin ne on jotta 3-5 tietämillä, tai että ihan parrammat niinku ultrajuoksijat ollaan Suomessa, mutta siellä aika paljon sitä vanhempokkiporukkata. Tai se keski-ikä on nimenomaan, että se on
vanhempaa kaartia. Ja tästä tullaan sitten yhteen kato niinku ajatukseen. Meikäläiselle on melko paljon, minä olen kuullut sitä, että minua on niinku varoiteltu ihan kyllästymiseen asti, että varo, ettei tule sydänslaaki. Mitähän tuohon sanoo? Minä oikein niinku keksin. Niinku juoksemista sydänslaaki. Sanottaa nyt ensinnäkin, että puhuttaa juoksemista, oli se kestävyysjuoksu tai mikä juoksu tahansa, niin sen parempata niinku sydäntä kehittävätä reiniä ei pysty olemaan kuin juoksu. Mikään muu ei oikeastaan, niin sanottaa, että se on niin niinku sen terveellisempää juttua ei niinku sen sydämen terveyden kannalta ole kuin juokseminen tai kestävyysjuoksu. Että olipa lajita, mikä taho, oli se juoksu, jalkapallo, jääkiekko, niin niissä kaikissa lajissa niin, ja monessa muussa lajissa tämä lisäs, niin on ihmisiä kuollut sydänkohtauksiin. Ja mutta se ei ole sen lajin syy tai sen harrastuksen syy, että niihin se sydän on pettänyt, vaan se on melko monesti ollut semmoinen homma, että siellä sydämessä on ollut joku vika syntymästä asti. Joku vika, mitä ei ole havaittu, joku synnynnäinen vika. Tai sitten sillä on ollut joku tukos tai vastaava. Ja ei ole kauankaan, kun Iltalehdessä on, että joku ukko on maratonilla saanut sydänslaakin. No, sillä on ollut sepelvaltimoa tullut tukos. Niin se on johtunut siitä. Mutta lääkäri ei ollut suinkaan sanonut sille, että lopetapa juokseminen sen jälkeen, kun siltä on se niin kuin aakastus se tukos. Niin lääkäri ei ollut sanonut, että sun pitää lopettaa juokseminen, vaan se on kehottanut jatkamaan. Että ja äijä on ruvennut reenaamaan seuraavaa maratonia varten. Että ei ne, niin kuin ne lajit. Minä en niin kuin ymmärrä, että kuka ihminen on niin tyhmä, että se niinku... Onko ne nämä kanssa niitä jotta sohvaperunnoita juttuja, vai mitä vittua? Kun eihän niinku vittu urheileminen. Ei se pyssä tästä ihmisen sydäntä, vaan... Se on yleensä sen taustalla oleva joku muu syy. Että ja sekin tarkoittaa, että siinä on niin kuin hirmu vähän otettu niin kuin tutkittu asioita tai mietitty. Vai ensimmäinen, mikä on tullut mieleen, niin joo, juokseminen. Ja sitten kuuluu niin paljon, että, tai sitäkin on niin paljon, että minun ja niin kuin moni sanoo sille, että se jää työkaverin tuttuja, tutun tuttuja, äitin, veljen, siskon, vituun, enon tuttu, niin se saa sydänkohtauksen, kun se juoksi. Ja se johtuu siitä juoksemisesta. Mutta kun se kaikki me tiedetään vittu yhdessä, että se on paskapuhetta, että... se on paskapuhetta, että se vittu juokseminen se on aiheuttanut. Saatana. Jos minäkin olisin, niin... Sanoit, että jos mulla olisi sydänkohtaisi tullut, niin luulisi tuon nyt vittu, että se olisi tullut jo, että... Minä juoksin ensimmäisen pitkän lenkin, niin 22 kiloa ylipainoisena vitun läskinä. Juoksin sen saatana vittu räkää poskella. Ja pumppu oli varmaan vittu kovempana kuin nyt. Niin luulistuin nyt, että tuossa sydänkohtauksen tullut. Tai sitten kun sinä ajattelet sitä niin päin, että koska juoksu on nyt niin vaarallista, niin pitäisi istua. Eli jonkun mielestä minun olisi pitänyt jäädä läskinä. 22 kiloa läskinä. Juomaan kaljoa sohvalle. Vittu 95 leposykkeellä. Ja se on se terveellisempi vaihtoehto. Istua sillä sohvalla ja juua tosiaan 22 kiloa painavempana olutta joka vitun ilta. Piereskellä ja olla sormiperissä sohvalla ja leposykkeet, jotka 95 lyöntiä minuutissa. Se on sitä terveellisempi vaihtoehto vittu kuin tämä juoksuharrastus. Kyllä! Mutta mitä mieltä ootta? Mutta ei ihmiset hättää. Tämä on vaan pientä vittulua. Tämä ei ole suinkaan mitään muuta kuin... Ne tietää, ketkä tuntuu minut, niin... Tämä on vaan sitä pientä vittulua sille tietylle ihmisryhmälle, joka aina länkyttää sieltä, että ei mitään muuta. Niin pitäisi ottaa mieltä sitten, jos laitetaan tosiaan se 60 kilometrin juoksu se live pieleen ja... Sehän varmaan jokaiselle sopii ja katsotaan, mitä tapahtuu. Juostaanko me loppuun asti vai vittu
Muottaako me paskat persissä sen maraton pittuen jälkeen? Onko reeni tuottanut tulosta? Jaksetaanko loppuun? Mitenkä vauhti? Mitenkä? Hyytyykö kone? Se sitten nähdään sinä päivänä, että mitä tapahtuu. Mutta kaikki tullaan riippumaan. Suurimmassa osassa tullaan riippumaan siitä, että onnistuuko tankkaus. Mennäänkö ne tankkaushommas hyvin? Että ja sitten, että kestääkö pie? No niistä se ei ole kiinni. Sanotaan, että pie mulla ei petä ihan. Se on 100% varma, että pie mulla ei ketään petä. Ja ei mulla petä kyllä kuntokkaan. Että se on sitten tankkaus. Tai sitten tietenkin vaihtoehtona siinä on niin monta tekijää, että tietenkin voi kramppeja tulla ihan mitään. Juoksusta ei tiedä ikinä, että kramppeja vai pysähtykö sydän. Nythän ei tiedä, että tässä on niin monta tekijää ilmassa. Tämä sydän kohtasi, kun se koko ajan vaan niin tulee jossain nurkalla. Näin on sanottu, niin koko ajan ei tiedä milloinkaan sydän pysähtyy, niin sitäkin pitää olla koko ajan varuilla. Helvetti, on se rankka laji tämä juokseminen, mutta ei auta kuin jatkaa. Tänään on lepopäivä ja huomenna taas juoksulenkit jatkuu. Huomenna ajattelin juosta 30 kilometriä. Ei muuta kuin näin kuvia tunnelmia.